niistä lähettiin taas hankintareissuille. Saa nähdä mitä tältä reissulta tarttuu mukaan. Onhan tämä erikoinen joulu. Ensi viikolla on jouluaatto tätä videoa kuvatessa ja 2 astetta lämmintä ja vettä on satanut koko viime yönkin. Käydäänpä vähän joululimukkaa hakemassa, kun ollaan täällä Länsi-Kairassa liikenteessä. Eiköhän ne täältä joululimukat löydy. Täällähän ei tarvi yksi olla näin niinkö joulualusaikaa. Kassalle menoa voi vai haaveilla, mutta kärry alkaa olla kohta täys. Ja vähän aikaa jonotellaan. Toi tuplatulinen aura. Joo. Ja sitten tuo tulinen aura. Joo. Ja sitten isot ranskalaiset. Mitä maustetaan niihin? Kaikki. Eiköhän tällä satsilla ala nälkä lähteä. No niin, se olisi ulkomailla käyty ja joululimukat ostettu ja Meerin grillille vahva suositus oli kyllä tosi hyvät burgerit ja ranut ja juustoa ainakin burgerin välissä niin riittävä määrä. Nyt sitten suunnataan kohti hankintapaikkaa. Lähteekö sieltä jotakin mukaan tälle reissulle? Täällähän se käy ja kukkuu. Vimosen päällä. Nyt on melko snadin kokoinen vekoti. Ja aivan se haisee dieselille. Kiitoksia. Kyllä on tuskien taival tämä paluumatka. Pimiä on kuin mörön perseessä ja tässä ei ole kyllä minkäänlaisia valoja tässä autossa ja ei tällä kyllä viitti kovin paljon yli 80 edes ajellakaan. Vastoin minun normaalia ajokäyttäytymistä niin ajetaanpa siististi letkassa. Niin, sitä vain reissu heitettiin ja Rovaniemelle selvittiin takaisin. Ei muuta kuin kotia ja
kuorman purkuun ja tutustumaan tähän uuteen hankintaan. Nythän sitä olisi päästy perille tällä tykkipelillä ja aika purkaa kuorma. Sähköiset peräluukut ja laitettiin vähän painoa tänne perähän, että ei niin herkästi niin lähde sivuttais luisuu. Siinä on 20 kiloa olutta ja vähän viintä jouluksi. Niin eiköhän nakata nuo pois ja katsotaan huomenna tätä asiaa päivänvalossa enemmän. Lisätäänpä kuitenkin vielä lasinpesunestettä. Laitoin tuossa jo litran vettä tuohon ja laitetaan toinen litra lasinpesunestettä. Niin 50 sekoitussuhteellahan tämä kestää 21 astetta pakkasta. Eiköhän se ole aivan piisaava, ei se kuitenkaan aivan hyhymään sitä veja sittenkään. Urkki täällä tutkiipi, että mitä sitä niin oikein touhutaan. Tuoltahan se pitäisi löytyä lasinpesunestesäiliö. Näin. Ja siinä meillä on kusipojan säiliö. Katsotaanpa meneekö 2 litraa. Onnistuuko kaataminen ilman rattia. Sinnehän se mennä lirahti eikä mennyt edes kovin paljon yli. Hyvä. Tää on kyllä erittäin kätevä. Kaikki osat vissiin muovia tässä ulkokuoressa. Noin. Sen verran rapainen keli, että laitetaan vähän kusipojan nestettä. Oi että se meni likaisiksi. Huomenna pesu sille tuossa tallissa. Meidän uudessa hankinnassahan pitäisi olla webasto. Lähteeköhän tämä? Saa nähdä, onko siellä lämmintä 30 minuutin päästä. Sepä olisi uusi päivä ja uudet kujeet. Katsotaan miten meidän smartti on täällä lämmennyt ja lähteekö se kun palamualta käyntiin. 3 minuuttia on jäljellä lämmitysaikaa ja täällähän se Sportsaluni on parkissa. Ikkunat näyttää ainakin sulaneen, eli lämmitys toimii ja pöhinäkin kuuluu. Avaimen paikka on tässä keskellä niin kuin saapeissa konsana. 5 astetta ulkona nyt pakkasta. Ja kun tyhjää vaan. Tästä tulee tämän perheen uusi luottopeli. Lähdetäänpä tallille ja tutustutaan tähän biiliin vähän tarkemmin. No niin, nytpä sitä olisi aika tutustua tähän meidän uusimpaan hankintaan. Tosiaan eilen heitettiin tuolla Länsikairassa hankintareissu, ostettiin vähän saunalimskaa, joululimskaa ja semmoista. Ja sitten sieltä tarttui tosiaan tämmönen matka. Ja kyseessähän on tämmönen Smart
Fortwo, eli Mersun tekemä pieni kaupunkiauto käytännössä. Ja erittäin hyvä yksilö omasta mielestäni löysin. Tästä löytyy vakio varusteena sähköiset ikkunat, sähköiset peilit, kaikki takaluukun aukaisut toimii sähköllä, kaikki pelaa moitteet. Sitten tässä on ilmastointi, lasikatto, että vähän hienompaa versiota. Ja sitten, mikä löytyy jälkiasenteisena tosiaan, niin on Webasto. Ja mulla on kaikissa laitteissa Webastot tai Eperit. Ja pian kyllä, että tällä leveysasteella kun napapiirillä elellään, niin sille on tosi paljon käyttöä. Mukava aina lähteä sulalla autolla, lämpimällä autolla, ei koskaan tarvitsisi krapata ikkunoita. Ja noudatetaan samaa linjaa edelleen kuin aikaisemminkin. Nyt tulee lentokone. Joutaa odottaa pikku hetki, että kuulette taas mitä selitetään. No niin, sinne meni taas putkellinen turisteja laskeutui Rovaniemen kentälle. Eletään tosiaan vuoden vilkkainta aikaa, joulualus viikkoa ja noin 50 lentoa päivässä Rovaniemen kentälle. On melkoinen suhina. Mut joo, Smarttiin palataan. Mersun valmistama vehje ja kesällä on katsastettu huomautuksitta. On kyllä tosi hyvä kuntoisen oloinen. 245 000 ajettu. Ja mitähän tästä kertoisi? 0,8 turbomoottorilla, dieselmoottorilla. Ja on kyllä mukava ajaa. Yllättävän pirteä. Kakkosvaihteen jälkeen ei oikein meinaa tapahtua mitään, mutta alkukiihdytykset on tosi ripeitä ja sittenpä sitä ollaankin käytännössä aina kaasupolkimeen päällä maataan, että se johonkin liikkuu. Mut joo, enpä me oikeastaan tästä keksi muuta teille kerrottavaa. Kurkataan vähän minkä näköisestä biilistä on kyse, niin otetaan auto tuonne talliin ja ruvetaan vähän tutkimaan ja ehkä siinä pari pikkujuttua on mitä joudutaan laittamaan. Ennen kuin lähdetään tuonne talliin tutkimaan, että minkälainen auto se Smartti on, niin moni on varmasti ihmetellyt, että miten se tuommoinen raavas mies tuommoisen koppiauton laittaa. Ja käydään pari syytä läpi miksi. Mullahan on käyttöautona tämmönen Dodge-rami. Ja se on 6.7 moottorilla varustettu. Voin kertoa, että on mahtava pirssi ajella ja palvelee sitä minun tarkoitusta, mihin minä olen sitä aikoinaan hankkinut, eli moottorikelkkailureissuille sillä pääsääntöisesti kuljetaan. Tuonne taakse tulee päälle tuo lavetti, joka on tuolla lumihangessa, voidaan siihenkin joskus tutustua, mutta erittäin kallis on liikutella tämmönen auto lyhyttä matkaa. Vetää semmoista kylmänä, kun ajelee, niin 20-25 litraa sataselle ja käytännössä tuo Smartti ei varmaan syö kuukauden aikana niin paljon kuin mitä tällä menisi yksi reissu käydä tallilla. Joten on ihan järkevää hankkia tuommoinen auto, joka syö todella vähän ja jolla tuo 3 kilometrin matka, minkä minä tarvin, niin tulee kuljettua. Sitten toinen syy, mikä on vielä paljon tärkeämpi, tämä bussiprojekti, joka meillä on. Niin tämähän ei ole mikään maailmanketteri ja kätevin liikutella sitten niin kuin kaupunkiolosuhteissa. Ja kun me lähdetään sitten tulevaisuudessa reissuille, niin tarvitaan pikkuauto matkaan. Ja koska tähän bussiin on suunniteltu tuonne takaosahan 3 kelkalle kuljetuspaikka, koska sitä moottorikelkkailua harrastan, niin samahan tilahan samalla ajorampilla, millä kelkkoja lastataan, niin toi Smartti on käytännössä ainoa auto, mikä tonne taakse sopii. Siis sen vuoksi tollanen mopoauton kokoinen Smartti nyt laitetaan. Mutta eipä siinä. Pitemmittä puheitta. Lähdetäänpä katsomaan minkälaisesta
autosta on kyse. Eiköhän oteta ensimmäisenä semmonen pikapesu, kun on niin suolassa eilisen rapakelin jäljiltä tämä auto. Kun vahto on hetken vaikuttanut, niin liikotaan pois. Niinhän siinä kävi, että pääsi kamerasta akku loppumaan ja pesut tuli suoritettua ja pyhät vietettyä ja nyt aletaan sitten tutustua tähän autoon oikeasti. Nyt ei ainakaan lopu akku kamerasta. Niin vilkastapa vähän, että mitä tässä oli kaiken näköistä pientä ja laitellaan kuntoon. Niin päästään sitten tällä rullaamaan aina tänne bussirakennusreissuille. Tämmönen pikkunäppärä Smartti. Tosiaan 0,8 litraa turbodiisseli koneella ja 245 000 kilometriä ajettu. Aika paljon tämmöiseksi pikkuautoksi 2008 vuosimallina. Tästähän löytyy lähes kaikki herkut, mitä autosta toivoo. On sähköiset peilit, sähköikkunat, ilmastointi ja polttoainekäyttöinen lisälämmitin Webaston lisälämmitin ajastin kellolla ja sitten tällaisella kilometrin kantavalla kaukosäätimellä. Olen tällä nyt laittanut tämä auto aina kotua sisältä lämpiämään, niin hyvin ottaa sinne pihalle ja auto alkaa lämpiämään. Sitten tässähän ei ole ohjaustehostinta ollenkaan. Tämä on vähän raskas kääntää paikallaan, mutta vauhissa tämmönen pikkunen kevyt auto, niin sitä ei kyllä huomaa, että se ohjaustehostin puuttuu. Sitten löytyy penkin lämmittimet molemmille puolille. Sitten mittaristo on aika jännästi rakennettu. Tuolla on nopeusmittari, suuntavilikut, kilometrimittari, trippimittari ja niin edelleen. Mutta sitten tuonne koetaululle niinkö paremmassakin ralliautossa niin on viety kierroslukumittari ja kello. Muutoinpa aivan perustoiminnallisuudet, auton perustoiminnallisuudet tästä löytyy. Se mikä tässä on ihmeellistä, niin tässä on niinkö tavallaan automaattilaatikko, mutta se ei ole aivan semmoinen perinteinen automaatti. Tätä voi ajaa myös manuaalisesti niin, että laittaa isommalle ja pienemmälle vaihteita. Ja se toimintalogiikka on vähän erilainen kuin perinteisessä automaatissa. Eli tämä ei lähde esimerkiksi liikkeelle, kun jarrulta nostaa jalan, vaan tarvii painaa hieman kaasua sitten kaveriksi. Ja siellä on tavallaan niin kuin robotti, joka vaihtaa vaihteita ja käyttää kytkintä. Uuden raitisilmasuodattimen ja polttoainesuodattimen vaihdoin, ettei pakkasilla tule niiden kanssa sitten mitään ongelmia. Ensimmäiset pari pikkujuttua, mitä tarvitsisi laittaa kuntoon, niin on kiveiskelmiä. Tässä on tuulilasissa 2 kiveiskelmää. Tuossa on toinen ja täällä on toinen. Eli siinä näkyy ensimmäinen kiveiskelmä.
Ja siellä näkyy toinen. Sitten mikä tuossa hakureissulla tuli heti huomattua, niin pyyhkijät oli aivan surkeat tässä vehkeessä. Kävinkin hakemassa uudet pyyhkijät, niin eiköhän vaihella ne tästä ensimmäisenä. Tässä on... Oho! Melkein. Pikalukittavat tämmöset läpsyt, niin nämähän on tästä nätti vaihtaa. Laitetaan uudet chulat. Nyt onkin mielenkiintoinen, että miten mikä palapeli. Ei tämä ollutkaan, että napata vain. Tässä paketissa oli 4 eri kiinnikkeet ja paikallaan tietenkin just ne väärät. Voitaanko ohjata? Täällä on vaan klip, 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 klip. Ja klik, klik. Tämä ei ole kuin klik, klip ja klik. Jaha, vanha lähti tosi nätisti tuosta tuo alkuperäinen. Tässä me löydään täältä. Joo, ei tästä tule mitään tässä. Mennäänpä tuohon työpöydälle näiden kanssa. No niin, katsotaanpa nyt ihan huolella tämä homma, että miten tämä nyt oikein menee. Eli tämä on nyt se oikea kiinnike. Kyllähän on palikkatesti. Voisi mennä tuohon. Ja tuohon. Oi mahdoton paikka. Laitetaanpa tuo toinen nyt samaan kuumaan. Ei tarvitse tulla enää uudestaan tähän pöydän ääreen nysväämään näitä. Semmonen vanha osa pois tuosta ja sitten tästä uutta osaa paikalle. Kyllä. No niin, nyt mennään kiinnittämään. Heikot suoritukset uusitaan. Eli tuo on nyt tuonne kanttarin puolelle, niin tämä täytyy olla kuskipuolelle. Aika makiasti. Toinen vanha tuosta pois. Noin. Tämä oli tosiaan aivan riekaleina nämä vanhat pyyhkijät. Nytpä se on laitettu uudet pyyhkijät siihen. Sittenpä seuraavaksi ruvetaan korjaamaan tuo tuulilasin rikkeymä numero 1 tuosta. Kävin ostamassa tämmöisen tuulilasin korjaussarjan. Olen käyttänyt näitä aikaisemminkin ja todennut nämä kyllä erittäin hyväksi. Tässä on hyvät ohjeet ja onnistuu kotikonstein kesällä auringonpaisteessa ilman mitään lisävälineitä. Ja sitten jos tekee tallilla tai pimeä aikaan tai muuten, niin sitten tarvii erikseen vielä UV-valon. Ja mullahan semmonen nyt sattuu olemaan tuossa. Niin, eiköhän ruveta korjaamaan. Mutta ensin pitää vähän aukoa ja porailla, että se saahan tämä aine tuonne lasin väliin. Niin minä otan dremelin ja vähän aukasen sitten.
Eli todella hyvät ohjeet ja kattava lista, mitä täällä on matkassa. Tässä ei voi kyllä epäonnistua, kun ohjeita noudattamalla tekee. Minä nyt pistelen tästä menemään, niin jos joskus päädytte tämmöisen ostamaan, niin lukekaa ohjeet huolella. Sitten tulee tämmönen suppilo. Ai niin, se tiiviste pitää muistaa. Tämmönen tiivisterengas tulee tänne, että pysyy se aine täällä. Noin. Sitten kun meillä on tuo tötterö paikallaan, niin laitetaan tuommoista korjaushartsia tuonne reikään. Ja sitten laitetaan tämmönen lääkeruisku tähän paikalleen. Ja tässä on tämmöiset pykälät, mihin tämä kuuluu vetää. Mä ensin vetään niin alipaine tänne, jonka jälkeen sitten pukataan se aine sinne oikeisiin paikkoihin. Tässä pitää semmoinen 15 minuuttia odottaa, niin lyöpä vilimi poikki ja katsotaan kohta uudestaan. Nytpä se alkaisi olla 10 minuuttia mennyt, niin laitetaanpa nyt se paine sinne seuraavaksi. Eli nyt tämä pitää pukata tuohon pykälään nuin. Ja nyt taas odotellaan. Nytpä se olisi taas reilu 10 minuuttia vierähtänyt, niin nyt me otetaan tämä ruisku tästä pois. Sitten otetaan tämä istukka pois. Poistetaan liimat. Sitten laitetaan tätä hartsia tähän koko alueelle, tähän halkiama kohtaan. Niin. Ja sitten laitetaan tämmönen liimauslevy tähän päälle. Se jää se hartsi tonne alle. Ja nyt sitten tässä kohti tämä pitäisi viedä auringonpaisteeseen, jos tämä haluaa kotikonstein ilman lisälaitteita kuivumaan. Mutta mulla on tuossa puolison kynsilakkaussetistä UV-valo, niin minäpä kuivataan sen sillä. Sillä ei mene kuin 30 sekuntia. Eli tämmönen laite kyseessä. Irtaa. Ja sittenhän sitä kun laittaa päälle, niin saapi UV-valon sieltä palaamaan. Otetaan tuohon korjauskohtaan. Pistetään päälle. Noin annettiin sille minuutti UV-valoa. Nyt se pitäisi olla kuiva ja voidaan poistaa tuo liimauslätkä tuosta ja siklata se siistiksi ja sittenpä se olisi valmis. Aivan, se on kuiva. Aika reilusti tuli, tätä vähempikin olisi kyllä riittänyt. Ui.
Laitoin valkoisen paperin tuonne taakse, että näette. Jos tämä olisi silloin esimerkiksi, kun tämä on tullut tämä jälki, niin heti peitetty vaikka teipin palalla, niin sinne halkiamaan ei olisi päässyt tuota likaa ollenkaan, niin sitä ei käytännössä näkyiskään tuosta. Mut aika vähän se näkyy enää nyt muutenkaan verrattuna siihen alkuperäiseen, ja se on ainakin varma, että sinne ei pääse enää kosteus sisälle, eikä se lähde tuosta halkiamaan. Mut joo, minäpä korjaan tuon toisen paikan ja katsotaan sitten mitä muuta hommaa tässä oli. Turvavyö on mutkalla. Varmaan joskus tuosta käytetty turvavyö irti, niin laitetaanpa tämä sillä lailla, että tämä pysyy oikein päin aina. Nytpä se menee aina oikein päin. Mersulle ominaiseen tyyliin huippuvarusteltu sivu airbagitkin löytyy. Minäpä aloitin tuossa lasinkorjauksen yhteydessä jo imuroinnin, niin minäpä jatkan tämän auton imuroimisen loppuun ja katsotaan löytyykö vielä jotakin muuta sitten hommaa. Joo, sehän löytyi tässä imuroijassa täältä niin sanottu käärmeenpesä. Voi hyvänen aikaa, jos tämä on vielä ammattilaisten tekeleitä. Täältä löytyy akun paikka tässä autossa ja kattokaa mikä johtorytöläjä täällä on. Siis tämä on niin vaarallinen tekele kuin olla ja voi. Täällä on esimerkiksi plussanapa, jossa on tuommoinen terävä pultin pää. Ja siinä on kaiken maailman johot päällekkäin tuolla lailla. Nehän hinkkaantuu pikkuhiljaa rikki ja räpsähtää tuohon. Hohoi. Tämmöisien tekeleiden takia ne ruukaa palaa nämä autot, kun tehdään tämmösiä. Plus. Nyt ois käärmeenpesä siistitty. Pikkusen erinäköinen kuin aloittaessa. Nyt ei oo tuossa plussanavan päällä enää semmoista kauhiata johtosykerää. Kaikki kulkee turvallisesti. Laitoin vielä tuohon auton omaan pluskaapeliin tuommoisen suojan ja sitten Webaston kaapelikin kulki tuolta niin ilman minkäännäköistä suojaa ennen sulakkeita.
Semmonen löytö, että hyi helvetti. Kattokaapa mitä täältä löytyy. Täällä on aivan valtavat määrät hiiren paskaa. No joha on. Tännehän on päässyt jostakin rotta tekemään jätöksiä. Nämä pitää ottaa kyllä pois täältä. Ei ole vielä tullut myyräkuumetta tietoisesti ainakaan sairastettua, niin laitan nyt tämän maalausmaskin naamalle, että kovin paljon myyränpaskan pölyä saa keuhkoihin, niin otetaanpa nuo tuolta pois. Nytpä se olisi puhas. Minäpä tyhjentelen tuo imuri ja ettei siitä pölisene kaikki kuset ja paskat tänne pitkin tallia. No niin. Nyt saatiin smartti imuroitua sisältä ja hiirenpaskat poistettua sieltä. Toivottavasti ei tule mitään myyräkuumetta noista hiirenjätöksistä. Nähtävästi siellä on jossain reikä, josta pääsee pikku myyrä tonne sisälle ja on tehnyt jossain vaiheessa tarpeita, mutta luulen, että minun säilytyksessä ja minun käytössä ei ole semmoista mahdollisuutta ainakaan aivan helpolla. Imuri vietiin ulos pakkaseen desinfioitumaan ja kädet on pesty hyvin ja aika huolella puhistin tätä autoa nyt ja imuroin kaikki hiekat ja pölyt pois tästä autosta. Ja mulla on semmonen vinkki teille katsojat. Jos te haluatte, että teillä on lasit sulat ja ei ole huurussa, kun talvella liikutte, niin pitäkää autonne puhtaan sisältä. Se pöly, hiekka, rapa, lika, kaikki mitä teillä on siellä autossa, niin sitoo kosteutta. Ja kun te lähdette kylmällä autolla liikkeelle ja se alkaa lämmetä, niin se kosteus rupeaa haihtumaan kaikesta siitä lihasta ja ryönästä ja se on tuulilasissa ja sivulaseissa. Pitäkää autot talvella puhtaana sisältä, niin teillä on myös kirkkaat lasit. Eipä siinä. Tämmönen pikkusmartti tosiaan kyseessä nyt ja tämä on sitten meidän tuleville reissuille sitä varten, että kun bussilla laitetaan jonnekin parkkiin, niin siitä on helppo ottaa smartti peräkopista ja jalkautua jotain nähtävyyksiä katselemaan tai muihin kohteisiin tekemään pistoja sitten bussilta. Mut joo, pitemmittä puheitta. Kiitoksia, että katsoit videon tähän asti. Pistä peukku, jos tykkäsit kontentista. Jos et tykännyt, niin pistäpä alapeukkua. Ja kerro sitten kommenteissa, että miksi tykkäsit tai miksi et tykännyt. Ja jos et ole vielä tilannut Marski Motorhome-kanavaa, niin nyt on se hetki. Lisää kontenttia on tulossa ja paljon. Mut pitemmittä puheitta. Tää video oli tässä. Moikka!